Tervetuloa taas uuteen jaksoon. Otimme tommosen jännittävän katseyhteyden sinne kotiosohville. Ja taas lähtee uutta jaksoa WWE 2K18. Ja tässä jaksossa on luvassa NXT-mestaruuden haalimista, kiillottamista, mahdollisesti jopa puolustamista. En tiedä kuinka nopeasti me päästään eteenpäin, mutta muutoksia. Tällä kaverilla on uusi finisheri. Mä oon vähän säätänyt slidereita, että tästä tulee vielä realistisempaa. Jännittäviä kohtauksia pitäisi tulla enemmän. Ja kaikki on hyvin. Me voitimme viime jaksossa NXT-mestaruuden. Fuck yeah! Joten, ei muuta kuin eteenpäin. Olemmeko me menneet tämän viikon shown jo? Ilmeisesti ei, joten suoraan eteenpäin. NXT. Mä ajattelin, että täältä tulee heti jotain. Tai mistä me vielä tiedetään? The Savage is here! Ja nyt uusi titteli, katsokaa sitä. Toivottavasti se on se päällä. Jos ei oo, niin kusen kakkaa. On se siellä! The new NXT champion! Kyllä, siellä sanottiin, että on kyllä komea lakkiempulla tänään, kiitoksia. Niin onkin. Ostin sen Tampereelta. Tampereen GameStopista, Koskikeskus muistaakseni. Ei kun anteeksi, sattuiko olemaan jopa Ideaparkista. Elikkä ei lähelläkään, mutta jommasta kummasta. Mä oon nyt innostunut kai. Hei, saatana jumppa! Lopeta! Hei, you fucker! My thunder, you shall not take it away. Ai, nyt jumppa pistää Savagea oikein huolella. Vitun vittu, noni! Ja tuosta vähän turpasaunaa ja sitten äkkiä kehään, että saadaan tästä jonkinlainen matsi vai onkohan tästä tulossa matsia ollenkaan. Me emme sitä tiedä. Mutta rauhallisesti nyt vähän suruttaa jättää toi vyö tonne. Satana mä sanon. Ja tosta lähtee noin. Tuli tästä matsi. Poistavaa. Ei viittinyt tehdä sitä samaa, mitä tokassa jaksossa, kun siellä tuli. Mutta hyvä, että meillä on tää viitta vielä, niin saadaan tämmönen sankarillinen toiminta läjäys tähän heti. Nyt vittuun siitä, Ciampa. Boom! Oliko siinä? Pull bomb! One! Tuomarikin hakkaa sen. Ei. Oi, tää ring attire tällä hetkellä. Toi viitta. The Savage! Kyllä! Kyllä! Jumppa saa turpaan. Mulla on muuten pikkasen statsit parantunut nyt, kun nousi Power Rankingin ykköseksi. On meinaan tehoja. Nyt Savagessa saa... Kato! Mene helvettiin, sano meidän Savage-poika. Kun Ciampa koitti jotain ja noin siitä selkärankaa uuteen uskoon, välilevyn pullistumat ovat nykyään muotia. No niin. Ja siitä. Boom. Katselin muuten semmosen hienon intron, mitä oli joku fani tehnyt. Tuonne YouTuben puolelle. Siellä oli tämmönen pätkä, oli tehty vanhan Ron entrance-tunnareilla ja sillä videolla se. Kyllä te tiedätte, se vanha kunnon Raw 2000-luvun alku tunnarilla, niin... Mutta nykypainioilla se intro ja ai että se oli hieno, siis morjesta päivää. Tuli niin kovat kylmän väreet, että oikein pahaa teki. Nyt kokeillaan meidän uutta signaturea, kuinka se sujuu. Oon ottanut tälle Torture Rackin, joka pitäisi lähteä tästä näin. Noin! Ja potkastaan ensin palleasta ilma pois. Mikä kuristus! Jumalauta! Ja sitten lähtee. Sit kuristellaan pikkasen poikaa. Oi, kun se nyt menee siellä. Noin! Vitsi, se on muuten vaikee. Toi Ciampa nyt. Ja noinhan se siellä taputtaa iloisesti. Hehehehe, Ciampa, the winner, Savage. Kyllä, oli aika nopea.
ei edes kiinnostanut, että ei tullut paljon tähtiä meinaan. Nyt tää oli tämmönen erilainen squash match. Joo, luetaan täältä kommentteja hetken aikaa, vai katsotaanko tapahtuuko. Oi vitsi, toi näyttää brutaalilta. Ja se muuten kesti hetken aikaa toi. Mä luulen, että se pääsee karkuun siitä vielä, mutta ei. Ei. Kuinka kauan tää kestää? Mäkin taputtaisin. Ai. Lopeta. Kiitos. Siis, jos fucking Jinder Mahal vetää Brockin alas Survivalissa, niin lupaan ostaa The Modern Day Maharajan T-paidan ja keväällä mahdollisimman suomalaisen kapakkaan 12 jälkeen. Ei kannata, koska nyky WWE, tää puukkaus ei oo mitään kaikista fiksuinta, niin siihen saattaakin olla, että Jinder Mahali. Mä pelkään sitä itsekin kyllä, että jotain pahaa sattuu. Kyllä itseäkin hieman harmittaa, kun kunnon Curbstomp ei saa enää tehdä. Oli meinaan sen verran brutaali, kun se teki. Siis paras. Mun mielestä se Kingslayer tai se polvi, mitä se tekee nykyään, niin eihän se nyt ole niin hyvä finisheri. Pedigreekin oli parempi ja sitäkin mä vähän paheksuin. Se oli vähän semmoinen. Kyllä Curbstomp oli paras. Noin. Se oli siinä. Jatkamme eteenpäin. Normal match. Siellä löytyy meikäläisen rivalry. Pari. Meinaatko vai ootko tehnyt jo digin tähän? Digin olemassaoloon ja tämmöiseen ideaaliseen pakettiin, mikä on täydellisyys nimeltä Digistrong, ei ole vielä koskettu edes tässä 2K18 Creationissa, mutta mä saan sen sieltä mahdollisesti, kun mulla on vaan semmoinen hyvä aika ja paikka. Mä sen teen ja mä sen jotenkin ujutan tänne universeen mukaan. Ajankohtana minä hyvänsä. Oh, Savage! Noin. Boom! Siinä sulle, Papiruudi. Koitit tulla hakemaan mestaruusvyötä takaisin. Turpaan! Ja tuosta noin. Mä katsoin, että tuleeko tästä squash match, mutta ei onneksi. Tai en tiedä, olisiko sekin on hauskaa. Ei! Myöhässä! Oh, olipa hieno flapjack. Siisti. Ja noin! Ja siitä belly to belly. Katsotaan, pystyykö meikäläinen hyppää noin pitkälle. Onneksi toi Bobby siirtyi vähän ja... Ei! Ohi! And unfortunately for him, there was no water in the pool. No. Mikä on sinun pläänisi, mies? Haha. Thou shall not touch the greatness called the Savage. Ja noin. Ja noin. Ja sit lähti. Woo! There's a T-bone suplex, one of the most punishing moves in the sport. Älä mene karkuun. Hyi. For some competitors, part of their strategy is to defeat their opponent. A move like that says it all. Ja. A powerbomb does its job. Nyt on kyllä Rudy saanut turpaan. Ehkä toi ensimmäinen hyökkäys tuossa matsin alussa hieman selittää asiaa. Oh, shit! Ei, ja ohi! If he doesn't get up, it's gonna get a lot tougher. Onpas se nyt. Ah, nyt se saisinkin. Mitä? Kova Jorma will return soon? Siellä on... Nyt on ihmiset aivan kuumana tästä uutisesta. En mä tiedä kuinka soon, mutta pysykää linjoilla, niin saamme tämänkin tietää aikanaan. Oh shit! Bobby Roode misses! Ja sieltä lähtee potkupalleaan ja se mikä tiputti Ciampa, niin lähtee nyt aivan hirvittävä. Don't you rack! Oi, kun sattuu. Ohohohon, Bobby Roode taputtaa. Hirveä dominaatio, hei Savagella. En mä tarvitse finisheriä enää. Sillä vaan signaturella kaverilta selkäkuntoa. Tässä se nähdään. Nyt on vauhti kova ja sit mennään tonne. Jokainen itseään kunnioittava muksu on tehnyt teinivuosinaan tai vähän jopa vanhempanakin kaverille trampoliinilla reilut. Hieman torture-räkkiä ja vähän chokeslamia ja vähän kaikkia mahdollista.
Ja alkaa tosiaan kokeilla tätä kotona niin kuin VV tykkää sieltä sanoa. Ootko Emppu jo tulokset nähnyt ja kuullut? Ilmeisesti juoksesta puhutaan. En ole vielä. Mahdollisesti pitäkää se salassa vielä, jos vaan, millään pystyy. Se olisi mukavaa. Sattuu niin maan perkeleesti, pun intended. Vielä hyökätään, koska me ollaan niin kovia jätkiä, että me otetaan tosta Babiruuden mukaan ja viskastaan mies pois. Ja sitten otetaan tästä portaat, koska me ollaan niin kovia jätkiä. Ai ai, nyt on tossa tommonen paikka. Noniin. Ylös. Into the power bomb position now, and that's not necessarily where you want to be at this point in the match. Ain't no stopping him now. Ja vähän clotheslinea. Ja sitten me nostetaan vielä ylös. Ja me otetaan tästä tämmönen maukas kohta. Ja sitten lähtee finisereitä. Kuolema! Kuolema! Oi. Siis trampoliini wrestling ei ollut mitään hienompaa. Muksuna aina kun tiesi, että kaverilla on tullut joku hirveä ramppa pihalle, niin kyllä. Sija 10 äijää, hirveä Royal Rumble ja kankaat repee, mutta mitä sitten? Turpaan saanti oli suuri. Meikäläinenkin tämmönen, no en nyt ollut vielä ihan 100-kiloinen silloin, mutta melkein, niin lensin hienosti, kun siellä joku naapurilikka, joka oli cool ja ymmärsi VV:n ihan uuden, niin nappas tosta nosti ja pää, ja meikäläinen lentää. Oli hienoa. Sitä odotellessa, kun Aurora ottaa Empun niskan päällä ja rupeaa vähän venyttämään, kun lelut lähtee. Älä siis, tänään itse asiassa mentiin jo vähän painia. Auroralla oli siinä leikit menossa ja se löysi jotain, mitä sen ei tarttisi oikein niin kuin saada. Joku juttu, mikä piti ottaa siltä sitten pois, niin jumalauta, se on sitkeä, se otti sitä kiinni ja... Se oli sen näköinen, että vittuen anna takaisin ja sitten mä oon sulla vedän Super Saiyan 3 siihen päälle ja rupeen vetää ja sain mä sen vielä. On kuitenkin, Aurora täytti, siis hetkinen. Huomenna täyttää vuoden ja 8 kuukautta. Että kyllä, tässä on vielä kasvunvaraa hetki. Meikäläisenkin pitää punttailla lisää, että mä pärjään. Aurora tulee heittää Empul RKO. Noniin. Sitten lähtee. Jaha. Who the fuck it is? Onpas oma hyvänen ilme. Bobby Roodilla siellä. Se on vetänyt niin kovaa hanskaa tuolla takana, meinaan käsi suonne pumpissa, tullaan tonne huutelee. Glorious! Tommoset kalsarit. Glorious! Ai että. Poliski. Noniin. Mikä tuolla Xavierilla? Onko sillä oikeesti tommonen ihme käsihomma? Kaikki maahan. Tule tänne. Tuomari ei nähdä. Se on se, siitä clotheslinea ja turpaan. Oho! Nyt on meinaan vauhtia. Vaarallisia tilanteita. Freeway Cola. Joku vannoo sen nimeen. Nyt täytyy olla varovainen, kun mä otin noi count-luvut ja kaikki mukaan. Tai siis pois. Ja taas on tuomari maassa. Oh shit! Hyväksi käytetään tilanne. Juokse kehään. Mene sinne. No, oi, en tehnyt mitään. En ollut minä. Oh, ja sit lähtee. Oh, ja, Tuomarikin vaan yhtäkkiä hävisi jonnekin, missä olet. Ja boom! Ja Bobby Roode kattoo, että on se mies. On se mies. Tuu saatana, sanoo. Tuu sanoo. Noin mennään. Mitäs Bobby? Joo, moris.
Haluatko turpaa? Boom! Hei! Aika meininkiä. Vitsi, hieno. No niin, sit vaan takaisin. Try to win the match up now. No niin. Ja sitten Savage ottaa. Hits the overhand punch. Jaha. Sitten tosta noin ylös ja turpaan. Ja noin. Vielä kerran mennään ylös. Ja tää on Bobby Roodikin hyväksy, että sen on ihan turha olla täällä. Nyt lähtee. Xavierin poika. Katsotaan, tippuuko mies tähän. Noin. Potku siihen ja... käsi ja... Pientä jäätelökesää sieltä, koska käsi ei mahdu noin pitkälle. Jaha. Onko sä joku technician vai mikä helvetti sinä olet, kun sinä nyt selviät tästä? Ei, saakeli. Xavieri ei tippunut. Oli kova. Jaha, miksi sä menet? Ei käy. Ei vähäkään. Missed by a large margin on that one. Wow, he's better than that. Noin. The gutbuster leaves even the hardiest souls gasping for breath. Tää on ollut hardcore matsi tyyppinen hyvin pitkälti tässä. Oi, counter. Ai. And he hits the belly to belly. Vitonen jo, menossa. Big miss for him there. And he'll likely pay for it here. There it is. Well done. Oho, ei se stunnaantunutkaan niin hyvin. This is the type of attack that just wears down an opponent. No niin. Still trying to get back to his feet. Mitä sä oikein hypettelit itseäsi? Ylös. Here he goes. Sit lähtee uusi finisheri. Sit down power bomb. Hieman muokattuna. Boom. Kyllä. One, two, three. Kiitos. He's done it. I can't believe it. He's done it. Mä tykkään tosta paremmin, kun tossa on toi pini heti. Se tekee sit paljon mielenkiintoisemmin, kun se tulee saman tien. Ja se on vähän, ei se nyt ylimielinen, mutta vaan tommonen, että nyt ei tarvitse edes painaa toista, se vaan makaa siinä. Bosh! Onpa hienon näköinen. Ja one, two. Mitä se syö toi Xavieri tuo suukään? Jää. Here is your winner, the Savage. Good. Shoulders are down now. Look, I think business is about to pick up. Todellakin, business is so much about to pick up. Perhaps playing a little possum here, Cole. Yeah. No. Shows no mercy. In that poor chair. It looks like a twisted heap. When this guy's on, look out. Yes. Oho. Hold on, guys. This isn't good. Tähän mä oikein hain. Sit lähtee. Ohoho. Koska sinä et tuosta torturiräkistä oikein mennyt miksikään, niin otetaan taas uudestaan. Mä palottelen tän koko NXT. Ah, siellä taputtaa. Ei jaksa enää. Ei se siihen lopu, kun sitten powerbombia vielä vaan ja sitten morjesta. Köysistä läpi. Oi toi, tossa finisherissä tarttis olla se, että se oikeesti lentäis tosta vaan niinku vaikka läpi tai yli tai mihin vaan ja tonne pihalle. Kiitos! Jossain kohtaa sieltä tuli viestiä, että vois tota Savagen attireen jotenkin updateailla, muokata, mutta mä otin sen silleen niin kuin
auki tämän tilanteen ja koitin katsoa, mutta mä en keksinyt mitään oikein suurta ja ihmeellistä, mitä mä siinä muuttaisin. Että mä oon aika tyytyväinen tällä hetkellä tuohon Lukeen. Mitä mieltä te ootte? Oi oi, Bobby tulee siellä, hei! Fuck! Fuck you! Ei saakeli, no! Nyt, Roode, oli sitten viimeinen kerta, kun tulit nyppiin mun selkäkarvoja. Baa! I will kill you! Vitsi, mulla on helat sitten matalalla, mutta kai sitä tästä. Boom, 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 boom ja baa! Yllä! Helvetin Bobby. Juu, pois siellä. Takasin. Sinä et karkaa. Roar. Oh. Noi. Ja. He misses on that one. Were his eyes even open? Oi. On, he's one step ahead on that one. Mene. Ei. Vittu. En saanut. Kairi Seinin on ladattu sieltä. Kairi Sein. Mulle Kairi ei ole kauhean tuttu vielä, mutta selittäkää minulle. Kuka on Kairi Sane? Onko se nyky NXTistä vai jostain muusta painihommasta? Ja tiedättekö, mikä päivä on tulossa tämä uusi DLC tähän peliin? Noin, nyt tulee aika kova iskupainotteista. Turpaa vetää. Ja Bobby lähti. Latailee vähän akkuja. Oho, mikä clothesline to the dick. That's how intense this battle has become. He's throwing all caution to the wind here. Mitähän mä hain? Jotain luchadoria liikkeelle tuolla. Wow, he's better than that. Not so fast. He's sending a message to the entire sitten ylös. WWE locker room here. He's fighting back here. Oh shit. Counter signature sieltä löytyy tuolta ja nyt on toisinpäin tilanteet. Submission hold. Oi oi oi. Hyvä. Pois. Koitti kostaa viime kerrasta. Sitten on semmonen homma, Bobby, että sä lähdet kiertoradalle. Noin. Voitti sen Meijan Classicin, aivan, joo, se on mennyt meikäläiseltä jonkin verran ohi, mutta kuulemma on ollut kans kovaa settiä siellä. He misses on that one. Were his eyes even open? No, saatana Bobby. Ei. No, he reverses it. Tilanne rupeaa näyttää huolestuttavalta. He's too quick for him there. Äkkiä hyppy tuohon noin. Älä mene pois. Ei vielä, kiitos tuloksia. UFC:stä on vielä kattomatta tilanne sieltä, joten pitäkää minut pimennossa vielä hetki. Tosta ja powerbomb, boom! One! No niin, ei mihinkään. He's not looking good here, Byron. No, he's got to get up, and he's got to get up now. Armikin Dragon School. Whoops, not even close. Ja. Oh, mikä liike ja taas selätyksiä. One. Ei. Yeah, it's gonna take more than that to keep him down. Ja sitten elbowta. Not where he wants to be right now. Yeah, you're not gonna win many matches when you're down. Eteenpäin. Ja turpaan, ei! Onneksi latasin tommosen meinaan. Se suojas mun signaturen aikas eeppisellä tavalla taas takasin. Guys, when you have as trained an eye as I do, you get to a point where you can see the finisher coming before it actually comes. And let me tip you off to something here.
Nyt on kovaa selätystä koko ajan. One, two, ei Bobby nousee. Potkastaas totta. Ei potkastu! Yes, kyllä! Ja sitten lähtee Lion Tamer! Mutta ei ole juurikaan potkuja tehdä tätä kunnolla. Päästetään mies pois. He breaks it. I can't believe it. I can't believe I'm going to say this, but I'm with you, Cole. So unbelievable that he broke. Ja via counteraa. On se mies. Pia noustaan. He goes down hard. Oi, he's not looking very good at this point, Cole. Not so fast. Ja sitten lähti paukkuun sieltä. Hop. Come back. Tämä on hyvä matsi kyllä nyt tällä hetkellä. Ja Spinebuster. Kyllä. Sitten tuuletellaan pikkasen. Heitetään tämmönen vauhti täältä. Close lainataan kaverilta pää irti. Ei! Ja potku! Ja sitten heitto. Noi, vitsi toi on counterannut kaiken. Aivan kaiken tänään. Ylös. These athletes seem to have tried everything in their playbook. Yes. Oh, there's more in their arsenal, I promise you that. I don't know what it is. Kunnon chokeslam sieltä ja. Unos, dos, ei, Bobby Roode still up. Neljä tähteä. Seisoppa siinä ihan heti. Ei, ei. Check out Bobby Roode's offense. Ja sieltä äkkiä counteri meinasi tehdä finisherin, olin kuolema, oli lähellä, oli läsnä. Ei, ja sieltä nousee mies. Tiukkaa matsia. Sitten murjotaan vielä. Oi. Vähän enemmän ja vähemmän. Mitäs täältä löytyy? Showing very few signs of life here. Yeah, there's no way he comes back from this. Might as well ring the bell now. Wait a minute. There goes the ref. Man down. Ylös. And that's the second time he's used that, guys. Oi, and oi, probably not the last. Nyt on Bobby Roodella. This is what makes him one of the best in the business. Oh, ja sinne lähtee. Oh, no, tämä on ollut jännittäviä hetkiä. Ei, ei, nyt vitsi toi tuomari nousee tuolla. Ei saatu enää. Nyt. Ylös. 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 Sit paukku. Yeah. Mene sinne portaisiin. Gonna be tough for him to fight back from this. Jaha. Oh, the first thing he needs to do is look at this. And just like that, this move is leading the charge. Death. This is awesome. The unfortunate reality is he might not get up, which wouldn't shock me one bit. Talk about a beating he's taken here tonight. Three. Four. Oh boy, hey. He is rolling. Hey. He's in big trouble. Yes. Nyt äkkiä takaisin. He's in a tough spot here, Corey. And if he doesn't get up, it's gonna get a lot tougher. Vielä mennään. Ei, ohi. Talk about a rough landing. Iso mies. Hypäytti menee. No part of the outside. Ai, ai, ai. Nyt ei näytä hyvältä. Savagea kuristetaan. He doesn't want to do this outside the ring. Oh-oh. Oh shit! Oh, mikä Spinebuster! Spinebuster! Oh. Selätyksiä. One! Ei vielä nousee. 4.5 tähden matsi. Nyt on kova. Still trying to get back to his feet here. He's clearly in a bad way. Mitä? Right now. Nyt hakee Bobby Roode jotain. Ohi menee!
Who's got the pump handle hooked? Hey, pump handle. Finisher. One, two. Ei, ja ylhäällä. Kyllä. The Savage. Still up. Ja vielä tulee. Vielä tulee. Kyllä. Savage saa kiinni. Ja sitten lähti ja ei, counteria tulee. Me ei vielä. Taas mennään. Finishereitä ei vaan. Bobby Roode with a kick. Here it comes. Ei, se oli vielä tossa. Glorious DDT. That should do it. One, two, three, kyllä. Bobby Roode wins Savage. I will be here. Jumalauti. Glorious. Hyvä matsi oli jätkiltä. Jumalauti, Bobby Roode pisti kaikki peliin. Ja selvis. Glorious DDT. Savagelle. Jumalauti, katsokaa sitä. Mitä? Uskomatonta. Kaikki on aivan mykkänä siellä. Mies vain boostailee. Onko tää tulevaisuutta ja sitä enteilevä asia, että Savage voisi hävitä jopa mestaruutensa. Nyt selkään hyökkäys. Selkeästi tepsi. Ja Bobby Roode ottaa voiton. Eli kaksoisveen tästä hommasta. Kovaa settiä. Hyvää juonenkäännettä. Hyvä. Itse asiassa tää on yksi harvoja hetkiä, kun ei harmita niin paljon, että tuli turpaa. Se oli niin hyvä matsi. Se voi olla sitä, että kun en mä jätä niitä pelkästään tonne Twitchiin, että teen niistä sitten tube-videot, niin siinä kohtaa tulee haasteita. All right, we're ready to, this could be a quick one, guys. I was just thinking the same thing, Michael. That packed a punch. Jaha. Tää rupee näyttää vähän nyt niinku turpa saunalta. Ylös. I don't think he should get up. He's starting to feel it here. Ai, nyt on Jose saa turpaa. Perhaps he has dinner plans to get to. I don't know. There has to be some reason for him showing next to no offense here tonight. Nyt on Savagella joku viha. Viha päällä. Juu, striimaan suoraan pleikkarilla, niin se on siinä. Se on rip. Boom. Sitten ei muuta kuin kulmaan vaan ja seittää pataa. Se on hienoja liikkeitä. Jaha, it's time. Time to die. Time to die, boy. Sitä oli squashi. Ja sitten powerbomb. Kiitos. Ja hei, Retku, terve ja tervetuloa katsomaan striimiä tänne myös. Lämpimät tervetuloa toivomukset sinne kotikatsomaan. Kyllä, kyllä. Hei, me ollaan NXT:ssä menty nyt sen verran kovaa. Tämä oli hyvä squash-matchi. Saatiin vähän tuosta edellisestä tappiosta semmoista häpeää pois. Mutta tuleeko Bobby Roode? Ois, perkele, sieltä tulee Mr. Kendo. Kendostikit suoraan selkänahkaan, se on siinä. Perkele, mä oon ollut nyt Bobby Roodin bitch. 2 viikkoa jo. Onks tää joku Sandmani? Sitä hakkaa jonkun tuohon päähän vielä, kun on ollut tölkin, ja se on siinä. Kyllä, kyllä. Onko tää? Kyllä, mestaruus vai Extreme Rules? Hei, ihmiset rakkaat, hype is real, koska tämä on viimeinen NXT-matsi The Savagella. On se voitto tai ei, totta kai pyritään voittoon. Momentumi, koska ollaan kovin jätkiä, se on slow. Entran se päälle kerrankin ja eteenpäin. William Regal päätti laittaa Extreme Rules, koska käytit sitä mailava ilmoittelussa. Yes, kyllä, tarkkasilmäisevät huomasivat, että siellä vähän törkeästi.
oi, mun oli pakko muuttaa optioneista, että pystyy targettaa referiitä, niin pystyy vähän tekemään sitten slideri täysille, että se on vähän realistisempi, että tuomarit oikeasti makoilee siellä, että kun sä puhallat niitä päin, niin ne on viikon siellä silleen, ei, oh, ei tule mitään. The following contest is scheduled for one fall. Ja. It is for the NXT Championship. Noni, it's time to be glorious. Roode pöydän läpi. Mutta niin kuin tää tapahtuu normi NXT:ssä, niin nyt ei oo pöytää tossa. Mutta saanko mä sen kehiteltyä tuolta selostajan pöydästä tuolta? Missä muuten on NXT:n selostajan pöytä? Kai on se tuolla. Pakko olla. Reunassa. Liitis, onhan nää Embu-striimit kultaa, mutta sit kun saada Sami ja sen hahmonin, niin ui saatana. Älä! Tää on ehkä nautinnollisempaa meikäläisille, kun täältä tulee tää biisi, mutta ainakin yleisö laulaa siellä mukana. Joo. Annetaan Rooden pyöriä siihen. No niin. Mies. You will be so butthurt, butthurt, koska tämä mies, the savage, will bring the pain to you. Hashtag here comes the pain. Hashtag the one of the greatest WWE games of all time. Mikä teidän suosikki WWE-peli on ollut koskaan? MP:tä chattiin vauhtia välitön. Noni, sieltä saapuu. Mä haluan kuulla vielä viimeisen kerran, kun sanotaan, että sieltä saapuu. Ah. Salt seems like everybody's ready to break the champs to here comes the NXT champion, the Savage. Just a breakout. Ei, se pilaa fiiliksi. Mutta näillä on ollut kyllä jonkin verran sitä pahaa känää, että jos yllättäisin temposis. En tempo. Menemme eteenpäin. On toi hienompi yö kyllä, kun se ihan alkuperäinen kuin NXT jalko. Tuossa on semmoista omaa hienoa. No niin. Rematch of rematches. The king of rematches. Kyllä. Bobby Roode vastaan The Savage. Viime kerralla Roode underestimated Savage ja sieltä tuli hiljaa turpaan. Katsokaa, kun se katsoo tarkasti. Se epäilee kaikkia. Nyt se haistaa jotain pahaa. Saatana, kun haisee. Bah! No armpit hair! Ei tommoselle jätkälle voi mennä huutelee, että aileksä kainalun karvas. No aielen. On se kyllä painijalla vähän hirvittävän näköistä. Kyllä mun mielestä se on vaan hygienistä, että käy aielee vähän turhat. Semmosen kunnon ryijyn mä vielä ymmärrän, mutta tai jonkun Albertin selkäkarvat, no niitä ei ymmärrä kukaan. Let's go! Turpaan! Heti! Sit hirveätä komboa! Noin, ja they're about to witness something amazing. Oi, oi, fuck. Can he knock off the champion? Mikä neckbreakeri sieltä? There's a lot of people who say he can't, but I actually kind of like. No! Hirveä counteri, eikö niin silloin 5 counteria? Haista nyppäkkä pylly. Mulla on vain 3. Vai 4? Nousiko mulla ne noiden attribuutin nousujen jälkeen? Ai sakeli. Mä vihaan tätä lattiapelleilyä. Noni. Naputa koivula! Ei. Yes. Sinne vaan. Let's go. Ylös. Heep. Thrown all over the ring with a strong Irish whip. Ei, se pääsi sieltä aikaisemmin. Ei. Bobby Roode's offense. Mitä? Se ei löytänyt multa mitään tuo. Tän piti olla Extreme Rules. Oh, there's an elbow drop. Vaikka niitä vielä saa ottaa. Mitä hittoa? Yes. Nyt.
Otetaan tosta sitten portaat, ne saa ainakin. Ei. Mies heräsi ennenkin. Ai! Mä oon louton mikä lyönti. Portaakki meni aivan vino. Ei sakeli toi nyt vetää hyvin. Tuolla noi counterit kyllä on suurin osa tässä pelissä. Alkaa heti valitus, kun tulee tuplakounteri. No niin, ylös nyt, jumalauta. Tajua sinne päänuppiin nyt. Iske, yes. Ota ne portaat. Ja siihen portaan kulmaan kyllä oikein mukavasti. Ruudella joku yksi tuolta suojaus. Sitten vaan kunnon. Oho, toi ei kyllä osunut. Toi oli huonosti feikattu jopa Savagelta. Oho, toi sattui kyllä itteen enemmän. Ylös vaan. Just driven down with such power, guys. He clearly did his homework heading into tonight. Nouse. Bobby on tulossa. Don't you die. Don't die. Check out Bobby Roode's offense. Ei sakeli. Vitsi on nyt tasasta. Headed to the outside now. Pois. Smart move. Take some time to think things over. The challenger not in a great place. Eiks muka NXT:n areenalla pakkohan täällä on saada kaikkia kivoja leluja. Vai menikö se vaan tuossa? No niin, nyt. Which is why I love it when guys go out there. Things are gonna heat up now, fellas. This is where we find out who the better man is. And at this point, se juoksi siihen kyllä sitten ihan namisti. That's how close this thing is. He is a one man gang in there. Ylös ja siihen tikkaiden päälle kyllä. Dab, boy. With him now. Good up. Better stay right where he is. Ei vitsi, toi kantteeraa noita kyllä niinku miestä. Oi. Ja taas silloin finisheri. Sakeli pölliä. Eihän tästä tuu mitään. Guys, when you have as trained an eye as I do, you get to a point where you can see the finisher coming before it actually comes. And let me tip you off to something. En nähnyt tuota juoksuiskua tuosta sentipäästä. Five centimeter running attack. Tuo kuulostaa joltain superfinisherilta. Jaha. Screw you guys. I'm going out. Guys, I really thought we would have seen the finisher already. Mitäs täällä on? Onks täällä sitä pöytää? Tutkimusmatka. Alkaa. Do you have a table? The way hey. I see it, this might be a missä good time on NXT for the table. He's calling for it. Uh-oh. He's not going Kyllä. Quietly. No Savage. Ever does. Woo. He may be in the best physical condition missä I've ever seen on? Otettiin takaisin. Mitä huudetaan siellä? Juostaa säkkiä tänne hakee jotain leluja. Nyt kun on aikaa vielä. Pöytä tänne heti. Just a matter of time now before this super... Oh, so ruthless! Now that's how you use a table to your advantage. Oh, toi heti itseänsä pöydästään. Could this be it? Jaha. One. And he doesn't stay down for long. Yeah, it's gonna take more than that. Ylös vaan ja sitten kuolema. Crippling with that backbreaker. Crippling. And Byron, he's still down after that one. Yeah, that did some big time damage, Michael. Jaha. Saako potkittua ton tonne alas vielä?
Oi, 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 nyt on siinä. Siinä on semmoset maukkaudet. Ei! Mitä? Pois! Pois! His shoulders are down and the champ kicks out. It'll take a lot more than that to keep him down. Älä nyt pura sitä pois. Satana, satana. Huuto. Ei. Mä niin tein hommia sen eteen. And he's heading back in. Ole hyvä, satana. And he goes down hard. Yeah, and I think he might have slipped a little too. Mitäs me nyt kehitellään sun kanssa? Both these superstars appear to be operating on fumes here, guys. Nyt, please. Toimi. I'm afraid to think what's gonna happen next. Yes. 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 Oh! Kyllä! Imploded! Oi! Noniin, nyt tää rupes vääntämään. Pois sieltä! Noin! Ja vaan suojaa, mies! Niin suojaan minäkin, ja tosta noin! Woo! He's taking a long time to get up, guys. Perhaps playing a little possum here, Cole. Onpas tää ollut nyt kova matsi. On pöytää hajalla ja on kaikki. Tuus tänne ruudun. Jaha. This match with a finisher could be used at any moment here. Ain't no stopping him. Ei, ei, ei. Pystyy kääntämään vielä tonkin. Potkase sitä, voi jumalauta, saatanan tuplahomma, perkele taas. No kyllä, true testament to grit kyllä on, pitää paikkaansa tämä kyllä. Ai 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 ai, nyt tulee taas turpasaunaa. Ahaha. Terve, lähde pois. Lisää aseita. Mitä me tuoli? No niin. Ohoho. Really relying on that tonight. This is a grueling championship match. No moi perse, tota ei kyllä saa millään tohon kulmaan. Ja kun toi naputtaa ton ympyräsuojauksensa tuolta ihan vähän hiljaa. Jaha. He wants no part of the outside. Meikäläinen on asetettu oikein tämmöseen Rated RKO -konserttoasentoon. Otas nyt kiinni, nyt voi jumalauta! Ei, ei! Here it comes. Ja glorious DDT. Corey, check this out. Yeah, that was amazing. Quickly into the cover with the title on the line. One, two. How in the world ja did he get out there? Nyt vielä pystyy ylös. And he just keeps getting up, showing no quit here tonight, Cole. Here it comes. He's got him. Oh shit. He can't withstand one bit more. Bad move there. Sieltä ja sitten lähtee. Kyllä. Ylöspäin. Ja kulmaan. Bobby Roode. Boom. One, two. Ei, Bobby pystyy vielä ylös. Jumalauti. Ylös sieltä apina. Turpaan. Ja sieltä lentoo ja sitten vielä. Kyllä minäkin osaan spinebusterin. Ole hyvä. Looking for the win. Ei toi ikinä.
siihen heittotikkailla ja one, two, and. I don't know where he's finding the strength to stay in this one. Ei taas. Ja useitto siihen ja vaan selätystä ja one, two ja Rudy nousee. Nyt näyttää liian pahalta. Tää on niinku meidän edellinen matsi. Ei sakeli. Noni, käytä se sun nyt. Miten toi, ei ku, ei, ei. Ai, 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 pääsin karkuun vielä. Pure power on display right there. Nyt se on ollut kova matsi. Yeah, you're not going to win many matches when you're down. He wants no part of the outside. Mitä mä nyt teen? He's bringing it back inside the ring now. Mä en uskalla, kun tollaan toi saatanan finisheri tuo. Not even close. Jeez, juu, semmoinen counteri. Sulla ei muuten ollut countereita. En hyväksy. And he almost had him. Wow. That's power, guys. Oh shit. Jaha, glorious. Here it comes. The glorious DDT. Mitä? Miksei tota pystynyt counteraa? We might have a new champion here, guys. One. Oh, I think we have juu, millä ylös? Millä kysymyksiä? Rudy ei ymmärrä. Rudy ei ymmärrä ollenkaan. He hits a huge elbow drop. Pois. Yes. To the outside he goes. Trying to create some separation here, Cole. That's a textbook maneuver. And he's heading back in. That's it. Ah, sitten potku pallea ja siitä lähtee. Torture rack. Liikkeiden liike. Ei tiputa vielä Rudia. And you can debate whether or not that would have been the end. Rudio, kattokaa, se on pikkasäällä. Se on silloin injury. He misses the mark. He might need glasses, Cole. His eyesight is clearly compromised. He's delivering an old-fashioned tule nyt. Tule nyt. He doesn't want to do this outside the ring. Ei nyt. Yes. And he hits the gut buster. Ylös. He wants yes. More time. Bobby Roode tikkaiden päälle siinä ja one, two, yes. What a title defense. Ohohoho. Five star matchup. And still the NXT champion. Kattokaa näitä momentteja. Boom! Siinä tehtiin oikein kunnon suplex RKO pöydällä, mitte oikein meinaa. Vitsi oli kova. Siinä mentiin tikkaita. Noita tikkaita käytettiin muuten ihan vähän hiljaa. Siinä tuli glorious DDT:tä ja sitten heitettiin kulmaa ja ei tippunut. Ja miljoona signatureja väännettiin ja käännettiin. Jännäks meni. Jei. Ei tullut kyllä tämä voitto nyt ihan niin kuin annettuna. Mutta tämmösiä niiden titledefensiä pitää olla. Yes. Nyt kruunas kyllä hyvään matsiin. Viimeisen NXT-matsin. Ja nyt on aika lähteä sinne main showhun, missä alkaa kunnon tuoksinnat, elikkä SmackDown Live kutsuu The Savagea. Kyllä, undefeated NXT champion. Siis normimatsissa hävinnyt kyllä, mutta ei ikinä hävinnyt mestaruuttaan kenellekään.